Lähdetään. Tervetuloa lehdistötilaisuuteen. Aloitetaan pelaajien kommenteilla. Samuli Kaislasalo, Loimu, kerropa kommentit pelistä. Oli täällä on hieno tapahtuma tää Satovolle. On tää refleksiä viimeisen päälle kaikki, vaikka halli vähän pieni onkin täällä Pielavedellä, mutta ei se haittaa. Savo pelasi hyvin, hyökkäsi fiksusti. Me saatiin oikeastaan pelkästään kolmannessa erässä syötöllä vähän rikki sitä niiden peliä. Ja eilen se erä oli aika sukellus meiltä. Että kaveri puolusti ja löi pallot alas. Ei voitu mitään siinä viimeisessä. Entäs kotijoukkue Teedon Rivaanon, kerro pelistä ja kovalla äänellä, että kuulee koko Pielavesi. No lähdettiin peli ihan hyvällä asenteella, kaksi erää. Tuli aika helpolla meille, koko ajan oltiin johtoasemassa. Lähdettiin sitten ehkä vähän takki auki kolmanteen erään. Loimu syötti myös aika hyvin siinä puolessa välissä sitä erää. Se karkas vastustajille ja sitten neljänteen erään tultiin hyvällä asenteella. Se oli aika selvä meille. Onko lehdistöllä pelaajille kysymyksiä? Peerolta voisin kysyä sitä, että minkälainen, kun se on aika laaja tuo hyökkäysmateriaali teidän joukkueessa, niin varmasti helpottaa passaamista ja kun pallotkin nousee aika mukavasti kumpi. Siis ihan kenet vaan heittää kentälle meidän joukkueessa, niin sillä voi ihan rauhassa passata ja tietää, että todennäköisesti pallo kuolee. Mukava on levitellä tällaisessa joukkueessa ja varsinkin just niin hyvästä vastaanotosta. Samu, sen verran vielä kova viikko, 4 peliä tällä viikolla, niin miten te treenaamaan ei varmaan hirveästi kerkeä? No ei varmaan kerkeä, mutta olihan meillä tässä vapaa viikonloppu jo, että meillä on varmaan vähiten pelaajia pelattuna, että kyllähän meidänkin pitää näitä pikkuhiljaa ruveta pelaamaan. Kyllä me ollaan valmistauduttu kauteen sillä, että jaksetaan tämä tahti vetää läpi. Kyllähän se ehkä varmaan vähän saattaa tuntua kropassa, mutta päästähän se enemmän on kiinni. Onko pelaajille muita kysymyksiä? Jos ei ole, niin päästetään pelaajan. Kiitoksia. Kiitos. Ensi kertaa. Ja valmentajat Jukka Tuovinen ja Christoph Atten. Welcome. Can we have your comments on the game? Of course, I think we didn't play bad. I think we had more chances in the first set. And I was happy that we made some good steps in coming out of the locker room. Played much better in the third set. But of course, if you lose this fourth set like this, you cannot be satisfied. Although I have to say that Savo played really good game. We were a bit surprised of Siltala on that position. And it changed a bit the game, but before we had control on that. And I think our reception was the best of the season, so I'm happy for that. Because they are always talking about bad reception in Loimu. But definitely first set we didn't do enough with that. Block defense was not good enough. And then against a strong team like Savo, you get lost. And of course they were a bit, I don't know, but they were motivated from last time, I think so. And I think it is always interesting games against each other. So I think Savo was the deserved winner today. Lyhyt käännös, ei huono peli ja tehtiin hyvä palaaminen pitkältä erätauolta peliin, mutta kun neljäs erä pelataan tuolla tavalla, niin ei kerta kaikkiaan voi voittaa ja Savo pelasi hyvän pelin ja mihin hän oli tyytyväinen, heidän vastaanottonsa oli parasta nyt mitä tänä vuonna on ollut, mutta edelleen kehu, että noin hyvää joukkuetta kun Savoa vastaan, niin se ei riittänyt. Entäs Jukka Tuovinen? No joo, se oli ensimmäinen peli tällä kuusikolla, että ei ole tällä kaudella pelattu. Ehkä niin kuin lähtö, ensimmäinen erä oli pikkasen sitä pientä tunnustelua puoli ja toisin, mutta kokonaisuutena pelattiin kyllä hyvä peli. Harjoiteltuja asioita tuosta alkuviikosta näkyy tuossa meidän hyökkäyspelissä kyllä tässä. Ja, kaksi
ylirajojen hyökkäystä tänä päivänä, vaan se on hyvä salto. Ja pitkältä erätauolta tultiin huonosti ja Loimu käytti, niin kuin arvelinkin, että käyttää tilaisuuden kun tulee, mutta viimeinen erä kyllä minun mielestäni kruunas sitten, että pelattiin kyllä joka sektorilla vahvasti, varsinkin syöttöpäässä se neljäs erää. Että hyvä kenraali keskiviikon peliä varten. Selventävät. Happy, yes. Happy. You are Tuesday. Yes, Tuesday. I hope. Okay, maybe I can sleep.